No niin, tässä mennään kotiopäin, täällä vähän tuulee ja kattokaas mitä meikäläinen lähti oli ulkoiluttanut täällä. Ja sitten mä ulkoilutin GoProta tossa ja nyt mä ulkoilutan tätä kolmijalkaa ja kameraa täällä. Tällä kameralla kuvattuu vähän videoa pikkuisen. Mut toi läppä ei pysy tuossa yhtään, tää läppä on tänne paska, niin se ei pysy kunnolla, niin vähän ulkoilutettiin tätä kolmijalkaa tässä ja otettiin vähän videoa, kun täällä tuulee, niin katsotaan minkälaiset frisbee-heittelyvideot tässä heiteltiin hetken. Ja kohta pääsee katsomaan jalkapallopeliä tuossa hetken päästä ja nyt mä lähden kotiin kahvitteleen. Ja hyvää Jussia. Tänään olisi se Jussipäivä sitten. Jussipäivä eli juhannuspäivä olisi tänään. Eilenhän sitä ei ollut, kun mä ajattelin, että onko se, että mä olin ihan eilisessä, että eilen perjantaina oli juhannus, mutta ei se ollut kuin juhannuksen alkupäivää, se oli alkusoittoa vasta juhannukselle, niin tänään se vasta se varsinainen juhannus on. Tänään kaikki janoiset sitten, olkaa iisisti sitten. Ja muistakaa, jos veneilette tänään, niin muistakaa turvallisuus ennen kaikkea. Kunnolla liivit päälle, jos tänään veneilette. Mutta ei tässä meikäläisenä muuta, mä lähden tästä sumpille ja vähän katsoa vähän videoita, minkälaista videoa tuli kuvattua. Ja tollakin mä kuvasin jonkunlaista pätkää tolla kameralla. Ja mä oon odottamassa, ootan innolla, että mä saan tähän GoProlle sen uuden akun, jos se toimii, se uusi akku tässä GoProssa. Vois vähän paremmin kuvata GoProllakin videoa sitten. Ja tällaista. Ja sitten mä kiitän tähän videoon kaikkia Instagramin seuraajia. Te olette mahtavia, hienosti. Nyt siellä on 22,200 seuraajaa. Se on ihan huikea määrä. Mä en olisi uskonut, että mä niinkin paljon saan seuraajia sinne. Huhhuu. Ja vielä kerran huhhuu. Mutta eiköhän tästä mennä mukavasti eteenpäin. Ja täällä vaan ulkoillaan. Meitsi ulkoilee. Ja vähän kolmi alkaa ulkoiluttaa. Niin kuin toi sanoo toi kummelin ympäristöruudusta toi Jaakko Parantainen, että kamera ja kolmijalka, ne on hyötylaitteita, ne tykkää, että niitä käytetään. Vähän niin kuin olen Jaakko Parantaisen toimittaja. Näin. Mutta eiköhän se tästä mennä sitten eteenpäin. Ja mä laskin tossa, että tässä olisi noin 20 päivää heinäkuun 13. päivän, ja mä odotan sitä kuin kuuta nouseva, että olisi heinäkuun 13. Ja sitten siitä odotan innolla, kun on 13. Niin siitä odotan 17. päivän tiistai. Ja tiistaista odotan päivää 25, joka on keskiviikko. Niin siinä on kolme kovaa päivää, mitä meikäläinen odottaa heinäkuussa kuin kuuta nousevaa. Innolla odotan niitä päiviä. Ensiksi 13. päivä, se on perjantai. Perjantaista tiistaihin, se on 17. päivä. Tiistaista keskiviikkoon, tiistaina keskiviikkoon, se on 25. päivä. Niin siinä on kolme kovaa heinäkuun päivää, mitä meikäden odottaa kuin kuuta nousevaa. Mutta ei siitä sen enempää, niin näillä mennään eteenpäin. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Hyvää juhannusta kaikille. Nyt oikein kunnolla toivotan juhannusta.